näytän tässä videolla nyt nopeasti. Mä otin yksityiskuvia, eli sen, että sitten Instagramin story. Mutta mä näytän ne tälleen. Mitä löytyy tämmönen? 4 sekti. Näitä tällaisia minikkoja. Löytyy pieni muka ja kans toinen. Tää muka löytyy isona. Ja tää. Mä laitan tätä hyllyä samalla. Siis käytössä. Nää on käyttämättömiä. Tai siis toi haisuri ja sitten yksi nipsu, niin on käytetty. Mä rakastan näitä sesonkeja. Tää oli toinen, mikä on käytössä. Joku jälkeen sitten pysin kerrallaan näitä. Tää on nyt viimeisen. Ei kun, tän mä sain tänään ostin. Tän taluja musta ostin. Viimeisin, mitä mä tänään hommasin kanssa, tää. Joo, siellä on noin mittayksiköt kans. Mulla ei oo mitään tämmöstä isoa ollut vielä. Lisää näitä.